Seisoskelin kerran Uripohjan asemalla ja näin siellä tapauksen, kun akka oli tuonut lehmän kantturan siihen aseman laiturille ja rupesi työntämään sitä matkustajavaunuun, sinne junaan. No asemapäällikkö juoksee sieltä aika kyytiä plaku kourassa ja sanoo, että oletteko te ämmä hullu, että sunkaan te nyt meinaa työntää lehmän kantturanne tänne junavaunuun. Kyllä mun kuulkaa täytyy vaan tätä junnaa yrittää, kun tää lehmä tulee niin halvatun pahoinvoivaksi linja-autossa. Meidän talon talonmies kertoi, että naapuritalossa oli toi lempiserouva katkassut jalkansa portaissa. Se on sellainen vanha helsinkiläinen museokadun talo, jossa tuota ei ole hissiäkään. No niissähän on usein semmoset kiperät kaperat mutkikkaa portaat, että eihän se mikään ihme ollut, vaikka rouvalta siinä sitten jalka liukastuessa katkesikin. No joka tapauksessa jalka oli kipsattu, ja kun rouva sitten aikansa sairastettua meni otattamaan kipsin pois, lääkäri oli vielä ankarasti varoitellut, että kulkekaa sillä nyt. Hyvin varovasti, olkaa varovaisia rappusissa, olkaa varovaisia kadulla, mutta erikoisesti rappusissa, ettei käy uudestaan hullusti. Kyllä, herra tohtori, kyllä minä olen varmasti varovainen, jos minä nyt saan mennä sitä portaita pitkin. Nimittäin se on ollut niin kauhean hankalata kiivetä kolmanteen kerrokseen vesiränniä pitkin. Olenhan minä tavannut naisia, jotka ovat olleet aivan neuvottomiakin. Eräskin meidän työmaan tyttö tuli tuota eräänä päivänä töihin ja hänellä oli korvissa isot laastarin laput. Minä menin sitä kysymään, että no mikä sulle on korviin tullut, että onko nuo ruvennut nuo korvarenkaat reijät märkimään vai oletko teettänyt vallan uudet lävet vai mitä varten sulla on laastarilaput korvissa? Hei kuule, ei se siitä johdu, mutta mä sulle uskallan sanoa, niin minun mieheni on sängyssä niin innokas, että se haluaa aina imeskellä ja vähän pureskella mun korvan ipukoitani. No täällä nyt ihmeessä tuollaiseen alistu, että kyllä tässä nyt joku keino keksitään. Ja muistinkin siinä samassa, kuinka meidänkin lapsia, kun niitä vierotettiin tutista, niin pantiin sinappia tuttiin. Ja sanoin sitten tälle tytölle, että pistä hyvä ihminen sinappia korviis, niin ei sitä pirukani meskele kyllä. No sitten menikin jo viikon päivät ja tyttö oli oikein iloinen. Kunnes taas sitten tiistaina, kun hän tulee työmaalle, niin hänellä on isot laastarilaput molemmissa korvissa. No minä sanon, miten se nyt sitten on? Etkö olekaan pannut sinappia korviisi? Kyllä, mutta voit sä kuvitella, nyt mun mieheni on ruvennut syömään nakkia sängyssä ja kastaa ne mun korviini. Minä olin vaimoni kanssa ostoksilla. Kiertelimme huonekalun liikkeessä, kun ajattelimme uusia vähän kotiin jotain mukavaa mööpeliä. Ja kuinka ollakaan, niin siellä esiteltiin juuri sellaista uutta keksintöä kuin vesipattia. Se vaikutti minusta tavattoman mukavan näköiseltä vehkeltä, kallisa se tosin oli, mutta siinä esitteli ja sitten kehui, kuinka mainio siinä on, miten se on joustava ja mitenkä se on ihmisruumille terveellinen ja mukautuu selkärankaan ja lonkkaan ja niskaniveliin niin mukavasti ja missään ei saa niin hyviä unia kuin siinä. Se on kuulkaa niin hyvä tämä vesipatja, että kun siihen vaan selälleen lyö, niin oitis nukahtaa kuin tukki. Vaimo tarttu hiasteen, että mennäänpäs kauko eteenpäin. Kyllä meidän täytyy katsoa jotakin muuta sänkyä. Kerran olimme vaimon kanssa olleet pikkujoulujuhlissa ja siellä oli sitten kaiken näköistä riehaa vietetty oikein karnevaalitunnelmissa. Seuraavana aamuna olimme vielä aika pöppäröisessä kunnossa, kun ovikello soi ja minä sanoin vaimolta, mene sinä avaamaan. Kuka sillä näin aikaisin on, mene sinä avaamaan. No enhän minä voi, sanoi vaimo, kun minulla ei ole päällä rihman kiertämään tässä. No mutta pane nyt siitä tuolin selkänojalta minun kotitakkini päällesi ja mene avaamaan. No vaimo teki sitten lopulta työtä käskettyä ja tuli hetken kuluttua takaisin, että siellä oli oikein mukavan näköinen mies. Siellä oli aika nuori mukavan näköinen mies, oli sähkömittarin lukija. Mutta tiedätkö, kuulekaako, se katseli minua sitten kummallisesti. Se katseli kummallisesti minua koko ajan siinä, kun se kirjoitti niitä mittarin numeroita ylös. Mitähän se mahtoi tarkoittaa? No silloin minä nostin katseeni tyynystä ja näin.
ja sanoi vaimolle, voi hyvä ihminen, minähän sanoin sulle selvästi, että pane päällesi kotitakkini, ei frakkini. Lauri oli vallan vikkelä vehkuli jo pienenä. Muistan kerrankin, kun olimme olleet naapurissa kylässä, naapurin oli juuri tuotu pieni tyttövauva. Ja Lauri innosti, että isä ja äiti, niin hänkin tahtos leikkitoveriksi tuommoisen pienen tytön. Hommatkaa minulle tuollainen sisko. No juu, me sanoimme, kyllähän se sellainen. Jos olet oikein kiltti poika, niin voidaan sellainen asia järjestääkin. Että sovitaanko esimerkiksi sillä tavalla, että aina kun sinä syöt esimerkiksi appelsiinia, niin sinä et syljeskele niitä siemeniä pitkin lattioita, vaan viet ne tuohon ikkunalaudalle. Ja sitten haikara tulee ja syö ne siitä ja tuo sinulle kiltille pojalle sitten, joskus siskon tullessansa. No, okei. Lauri olikin kiltti poika pitkän aikaa ja hän ei enää syljeskellyt purukumia eikä mitään sellaisia lattialle, vaan pani kaiken sellaisen ikkunalaudalle, josta tietysti siivotessa aina ne korjattiin. Ja koko asia meiltä tietysti vallan unohtui, nimittäin tämä siskon hommaaminen. No, kuinka ollakaan sitten, naapuriin oli syntynyt toinen tyttövauva, ja meidätkin oli kutsuttu sinne ristiäisiin. Kun tästä Lauri sitten kuuli, hän meni hyvin miettiväisen näköiseksi, ja hän ajatteli ihan selvästi, että kyllä nyt on tapahtunut haikaralle erehdys. Ja niinpä sitten käskeli kaiken ristiäistilaisuuden, jossa on koko suku ja pappi ja kaikki kastemaljat reilassa, niin meidän Lauri kajauttaa siellä yhtäkkiä, että sisko tänne ja heti, siemenet on meiltä. Meidän vaaria sanottiin Kauniston vaariksi, hän oli hyvin oma peräinen ukko. Ja kuinka ollakaan, niin seurakuntaan oli tullut uusi pastori, joka heti halusi aktiivisesti osallistua seurakuntalaisten elämään. Ja kun hän sitten kyseli, minkälaista väkeä tässä ympäristössä asuu, hän sai kuulla, että ei Kauniston vaari ollut käynyt koskaan kirkossa. No, tuumasta toimeen pastori päätti lähteä heti tutustumaan vaariin. Hän meni Kaunistolle ja sanoi, että minä olen kuullut, että te ette ole käynyt koskaan kirkossa. Eiköhän tilanteeseen nyt olisi korkea aika saada parannus. No joo, sali, en minä tiedä, sanoi vaari. Se on sillä lailla, että kun en minä oikein jaksa tästä enää kävellä, niin se on jäänyt sitten, kun ei nuorempanakaan tullut käytyä. No mutta hyvänen aika, kyllä kai nyt sitten joku ottaa teidät kyytiin, ja eikös teillä nyt sentään ole vielä hevonen tai autokin talossa? Joo, kyllä meillä on, mutta toi on toi hevonenkin niin vanha ja huonossa kunnossa, ja auto taas on semmoinen rämä, se on aina hajalla, en minä heitillä viitte lähteä sinne. No vai niin, jatkoi pastori itsepäisesti, kyllä teidän silti täytyy pyytää, että joku naapuri ottaa teidät mukaan, pääsette kirkkoon kuulemaan sanaa. No joo, en minä nyt tiedä, kun minä kuulenkin niin huonosti, niin ei siitä taida mulle mitään ilolla. No mutta hyvänen aika, jos se siitä kiinni on, sanoi pastori, niin vaari voi istua siihen. Saarnatuoli rappusille kyllä siihen varmasti kuuluu. No en minä nyt, en minä viitsi. On mulla rappuset kotonakin. Samainen vaari täytti vuosia ja oikein sitten porukalla mietittiin, että mitäs ostettaisiin vaarille syntymäpäivä lahjaksi. Joku sitten ehdotti, että ostetaan vaarille radio. No niin, päätettiin sitten vaarilta kysyä, että minkälaisen radio hän haluaisi. En minä mitään radioa tässä enää, en mä kuulekaan enää, niin että mä semmosesta välitä. No mitäs me sitten ostettais vaarille syntymäpäivän lahjaksi? Hommattaisko sulle puhelin? En minä semmoista puhelinta, ei mulla ketään, kelle mä soittasinkaan. No entäs sitten sanoi
velipoika siinä, että jos ostaisimme vaarille television. Älkää semmoista. En minä, kun en mä paljon mitään näekään enää, niin mitä mä semmoisella televisiolla teen? No voi voi, tuumasimme me kaikin miehissä. Mitäs ihmettä vaari sitten tahtoisi, että me ostaisimme nyt sitten merkkipäivän kunniaksi, kun se näinkin korkea on? No ei mitään. Ei tarvitse mitään. Taika no, jos nyt välttämättä jotain, niin ostakaa mulle toi mopeti, että mä pääsen alakoon kevyemmin. Tuon edellisen tarinan pastori sattui sitten kanssa kylän raitilla kulkiessaan tapaamaan Jussin, joka oli tunnettu siitä, että hän mielellään naukkasi silloin tällöin vähän liikaakin. Ja kun pastori näkee taas Jussin tulevan, ettei maantie meinaa piisata, niin pastori sanoi, että voi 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 voi. Viimeksi kun minä Jussin tapasin, niin minä olin niin iloinen, kun Jussi oli aivan selvänä. Ja mitä minä nyt näenkään, missä kunnossa Jussi on nyt? Kyllä minä olen nyt surullinen, voi voi voi. Hihihi, sanoi Jussi. Katsokaa, pastori, nyt on mun vuoroni olla iloinen. Miehet ovat itsepäisiä, ovat oikein tunnettuja omapäisistä tempauksistaan. He eivät hevin luovu siitä ajatuksesta, minkä he kerran päähänsä saavat. Ja näin tällainen päähänpinttymä koitui sitten Lahtisenkin osaksi. Hänen kohtalokseen, jos niin voisi sanoa. Eräänä aamuna kaverit löysivät hänet sängystä. Hän istui siinä molemmat jalat samassa housunpuntissa ja puhui sekavia ja stritsapyssyllä ammuskeli näkymättömiä pikkuukkoja. No ei siinä mitään. Hänethän täytyy toimittaa tietystikin sitten hoitoon Niikkilään mielisairaalaan. Oltuaan siellä vuoden, lääkäri kutsui hänet sitten sinne luokseen ja sanoi, että jos nyt tuota Lahtinen päästettäisiin pois teiltä, niin mitäs Lahtinen tekisi? Stritsapyssy, sanoi Lahtinen. No sehän oli selvä, ettei miestä voitu päästää pois. Kului vuosi, taas tohtori otti hänet vastaanotolleen ja kysyi, no, miten olisi, jos me päästäisimme Lahtisen pois, niin mitäs Lahtinen tekisi? Mä tekisin ritsapyssyn. Vai niin, no jatketaan hoitoa. Meni taasen vuosi ja sitten kutsui lääkäri Lahtisen uudelleen puheilleen ja kysyi, mitäs Lahtinen tekisi, jos Lahtinen nyt pääsisi pois täältä. Lahtinen kävi mietteliääksi ja katseli ikkunasta ulos ja sanoi, että ensimmäiseksi mä lähtisin Saloon. No niin, sanoi lääkäri, entäs sitten? Sitten mä ostasin likööripullo. Aha, no entäs sitten? Mitäs Lahtinen sitten tekisi? Sitten mä hakisin vaikka Salon torilta jonkun tytön. Niin, ja mitäs sitten? Sitten mä veisin sen hotellihuoneeseen. Niin, ja mitäs sitten? Sitten mä juottasin sen känniin sillä likööryllä. Ja sitten kun se tulisi känniin, niin mä ottaisin sieltä sukkanauhat ja tekisin niistä ritsapyssy. Kaikenlaista urheilutoimintaa sitä tulee harrastettua meilläkin. Työmaalla Pekan kanssa innostuttiin nostelemaan puntteja, jotka sinne oli hankittu pingispelin lisäksi. Mutta kuinka ollakaan siinä Pekka, joka on vähän heiveröisempi poika, sai siitä pienenlaisen tyrän. No, eihän siinä mitään. Hän meni sitten lääkäriin ja lääkäri sanoi, että täytyy operoida pois, tämä on ihan pikku juttu. Mutta Pekkaa pelotti hirveästi se nukuttaminen. Hän epäröi, että se voi olla inhottavaa touhua, semmoinen narkoosissa oleminen. Mutta lääkäri lohdutti, että eihän siinä ole yhtään mitään, että se on yksi hujaus, kun hän antaa tämän piikin. Niin hän laskee siinä 10, niin hän käy sitten Pekan silmissä vähän pienemmäksi ja vielä pienemmäksi ja vielä pienemmäksi ja ei hän tuskin kerkiä 9 pitemmälle laske, kun hän häipyy kokonaan näkyvistä. Niin yksinkertaista se on. No okei. Pekka nukutettiin ja
tämä pikkuleikkaus suoritettiin ja siinä kävi aivan juuri niin kuin lääkäri oli sanonut. Lääkäri kävi ensin yhä pienemmäksi ja sitten lopulta häipyi kokonaan, ei kuulunut eikä näkynyt. Mutta sitten alkoi tulla takaisin kuvaa, missä se lääkäri kävi suuremmaksi ja suuremmaksi ja suuremmaksi ja sille oli kasvanut pitkä harmaa parta. Sillä oli kyllä semmoinen valkoinen mekko päällä, mutta siinä roikkui suuri avainkimppu. Ja joku ihme kirjakin sillä oli vielä suuri kirja kainalossa. No Pekka hätääntyi hirveästi ja sanoi, että hyvänen aika, mitä te lääkärit nyt pelleilette? Että mitenkä teille on kasvanut noin pitkä partakin? Ole aivan huoleti, poikani, sanoisi mies. Tämä parta minulla on ollut kohta 2000 vuotta, ja sitä paitsi minä en ole lääkäri, olen Pietari. Kyllä meitä on tosiaan niin monenlaista kaputtelijaa, että sitä saa olla ihan ihmeissään, minkälaisia ihmisiä sitä tapaa matkan varrella. Kerran minäkin istuin linja-autossa matkalla Sysmään ja seurasin sitten omituista vierustoveria, joka siinä kaivoi pussista appelsiinin. Toisesta taskusta linkku veitsen ja kuori sen appelsiinin, lohko sen sirosti siinä ja pani sitten ne lohkot pussiin. Sitten se otti kassistansa tuota kurkun, kuori sen ja pani sen linkku veitsellä pieniksi viipaleiksi ja pudotti ne viipaleet sinne pussiin. Sitten hän otti vielä omenan, kuori sen linkku veitsellä, poisti siistiti siemenet ja lohkoi omenan ja pani viipaleet pussiin. Tähän ravisti sitä hetken aikaa ja heitti koko pussin linja-auton ikkunasta maantielle. Minä ihmettelin ja sanon, että mitä te oikein teitte? Minä tein hedelmäsalaattia. No mutta miksi ihmeessä te heititte sen nyt ikkunasta ulos? Koska minä en pidä hedelmäsalaatista. Helsinkiläisillä on helposti sellainen käsitys, että maalaisihmiset ovat vähän yksinkertaisia. Ja niinpä kerran Seurasaaren ulkoilmanravintolassa tapahtui, että helsinkiläinen näki siinä maalaismiehen, ja joka katseli kauniita maisemia terassilla. Ja sanoi hänelle, että tiedättekö kuulkaa isäntä, tässä on mahtava kaiku. Tästä kun huutaa tuonne eteenpäin, että esimerkiksi että 2 konjakkia. Niin sillä on mahtava vaikutus. Vai niin, sanoi maalaismies. No, pitänee koettaa ja niin ukko karjas, että 2 konjakkia. Pitkä hiljaisuus. No, eihän sieltä mitään kaikua kuulu, sanoi äijä. No, ei taita kaiku vastata, sanoi helsinkiläinen sutki, mutta tarjoilija näkyy tuovan jo 2 konjakkia, ja sehän maksaa joka tilaa. Kaikenlaista itikkaa ja elävää sitä tässä maapallon päällä kulkee. Kerrankin tuli naapurin Heikkilä, joka oli ollut Amerikoissa muutaman vuoden, tuli meillä käymään, ja kertoili siellä sitten, niin kuin Amerikan suomalaiset tapaavat, varsin leuhkaan sävyyn talojaan ja olojaan siellä Amerikan maissa. Hänellä on semmoinen ja semmoinen haali ja hooli siellä vallan hausi oikein. Ja siellä on, kuulkaa, paitsi uima-altaat ja verannat, niin siellä on kyllä, kuulkaa, seinilläkin, niin siellä on Rembrandtia ja Van Dyckia ja semmoisia. Ne on siellä edullisia Amerikassa, mutta niitä on siellä, on Rembrandtia ja on Van Dyckia. Voi voi, sanoi meidän mummu. Sehän on hirveetä. Vie nyt poika täältä Suomesta mennessä sinne DDT:tä, että pääset eroon niistä Rembrandteista.